hieno tehdä töitä äijien kanssa. Minkälainen tilanne se on, kun kuitenkin kaikki haluaa olla se ykkösveskari ja siinä kieltämättä on jonkinlaista kilpailutilannetta, niin miten sä koet sen? No joo, totta kai eihän siellä yksi äijä voi aina seistä vuorollaan tolppien välissä, totta kai se on kilpailutilanne, mutta kyllä tässä kaikki ollaan sen verran kokeneita ja ammattilaisia jo, että ymmärretään mikä on pelihenki ja varsinkin tullaan Suomen maajoukkueeseen, niin silloin jätetään omat hommat ja ekot sivuun ja tehdään töitä jengin eteen. Onko se kuinka helppoa sulle? Koet sä siitä jonkinlaisia paineita? No ei kyllä. Kyllä se näillä kilometreillä jo aika luonnostaan tulee. Et ehkä sitä sitten nuorempana oli vähän kärkkäämpi, mutta ei kyllä enää. Kuinka tärkeää sulle on myös se muiden maalivahtien tuki tavallaan sun suuntaan? No, oikeastaan siinä, missä mikä tahansa. Muutenkin niin kuin se ilmapiiri jengissä, että se on lähinnä mun mielestä sitä, että voidaan kilpailla jokainen pistämällä omaa parasta pöytään, mutta kuitenkin just pusketaan sitä toista eteenpäin ja autetaan miten pystytään, niin musta se on ihan tietyllä tavalla sitten ihan se sama, että onko siinä kenttäpelaaja vai maalivahti, niin kaikki vaan pusketaan se oma asia, tai anteeksi, nimenomaan yhteisen asian eteen. Sahti tonne. Sieltä se totuus tuli. Niin, sieltä vähän lipsaattelee. Tai myhäilee tässä samalla. Ei, kun lähdin muistelemaan vaan niitä tarinoita. Että no mitä sieltä löytyy? Niin, että kun se kolmas maalivahti tulee siihen pronssiotteluun ja hyvin käy, niin lähdin muistelemaan sitä tarinaa. Selvä. Risto, sä oot itse ollut tuolla mukana maalivahtivalmentajana nimenomaan Erkan tiimissä ja sä oot ollut mukana apuvalmentajana Jukan tiimissä. Otetaan nyt ehkä kiinni siitä, kun oot ollut veskarivalmentajana. Ootko sä tehnyt silloin suunnitelmat, että me voitais mennä näin? Mietitään vähän sitä, miten vastustaa kova aggressiivinen paine päätykiekon jälkeen esimerkiksi, miten se murretaan, mitä vaihtoehtoa siihen. Tietenkin siihen vaikuttaa paljon se, että miten vastustaja karvaa. Ja totta kai on etukäteen vähän tutkittu, että millainen tapa heillä on. Muutamia vaihtoehtoja siihen ja tavallaan tapoja, niin jos täältä vastustaja hyökkää meidän matalaa kolmioa vastaan, keskeltä vaikka chippi tuonne päätyyn taikka laidasta jo niin väliä, sieltä tulee keskeltä kova paine. Ja meidän pakki on alempana. Totta kai ykkösvaihtoehto on aina se, että kiekkoa hakeva pakki pystyisi itse voittamaan tämän tilanteen, voittaa sen kärkikarvaan. Se olisi kuin optimitilanne. Käyttää joko maalia, nousee sieltä toinen pakki toiselle puolelle ja sitten meillä on kolme kaihtaa täältä, kolme hyökkääjää vähän tilanteen mukaan. Taikka sitten voi jopa välillä vähän harhauttaa, ravistaa vettä, kun pyörähtää pelin puolelle. Ja täältä tulee ehkä toinen karva ja toiseen pakkiin kiintää tänne. Siinä on taas sitten vaihtoehto avata meidän kolmelle hyökkäjälle tai nostaa itse jalalla. Se on niin kuin ykkösvaihtoehto, mutta se ei läheskään aina tietenkään onnistu. Usein se menee niin, että pakit joutuu tekemään yhteistyötä. Yksi vaihtoehto on se, että nopea siirto ykkösellä tähän etutolpalle. Pakki nousee täältä, mutta sekin tulee usein pelaaja vastaan. Sitten on niin kuin molempiin pakkeihin kova paine. Mitkä meidän vaihtoehdot sitten on. Täältä tulee meidän hyökkäjä auttaa. Jos heidän pakkinsa pintsaa syvälle tai alhaalta, voi heittää vaikka yhdellä kosketuksella tonne, keskihyökkäjä auttaa toho. Jos pakki pintsaa vahvasti, silloin tämä hyökkäjä pitää pysyä täällä ylhäällä, pitää se pakin siellä takana ja voi heittää kova rummu, voittaa täältä tilanteen ja keskeltä tulee kaveri, joka auttaa taas tänne näin. Ja kolmas pysyy ehkä leveydestä, tähän tilanteesta riippuu. Pakkien yhteistyö on tärkeää, pelaavat lähellä toisiaan. Joskus ränniä pitää käyttää. Useimmiten se painoton puoli kuitenkin on enemmän, se on pikkusen enemmän auki. Koska täältä kun tullaan, täällä on kiekko, niin heidän oikea pakkinsa ei välttämättä ehdi kovin syvälle. Me laitahyökkä ehtii sinne ja päästään sieltä usein. Vaikka siellä onkin sitä kolme ukkoa vastassa, niin silti se on semmoinen kohtuuturvallinen tapa se paine murtaa. Heiselle iso kiitos, että Outse ei kyllä vielä käänti, mutta näillä vanhoillakin vuosilla niin kuin huippuliitoon ja itse pelasin uran parhaimman kauden tänä vuonna. Että Ollille siitä iso kiitos, että jakso uskoa ja puskimaan eteenpäin. Kyllä mä yritän niin kuin
kopissa olla äänessä ja yksi vanhempia pelaajia, niin totta kai pitää niinku rauhoittaakin tilannetta. Ja täällä on taas ensikertalaisia paljon kisoissa, niin että on jo vähän kokemusta siitä, että millaista se on, niin tietää, mitä ehkä jätkien päässä liikkuu. Että yrittää antaa neuvoja ja nyt ollaan kärsivällisiä. Mikä on sun uran paras leijona muisto? 14 MM-finaali, niin kyllä se vieläkin muistuu mieleen, minkälaiset fiilikset oli silloin peliä aamuna. Että toivottavasti tänä vuonna päästään samaan tilanteeseen. Joo, annettiin vähän liikaa niille semmoisia vastaiskupaikkoja, eli 5 paikkaa tasakentiä. Ne kaikki tuli, kun vähän ylipelattiin joko. Yritettiin poikittaa liian vaikeita syöttöjä, kaveri iski heti vastaan. Eli yritetään olla siinä hyökkäyksen päättämisessä viisaampia ja tylympiä ja pelata kiekkoja sinne heidän selusta enemmän kohti maalia. Sitten taas noin meidän maalit oli hyviä esimerkkejä siitä, että ton suuntaista enemmän. Mutta yritetään parantaa ja annetaan heille noin paljon vastaiskuja.